Siliile terve. Snellman Edvardti Sipotle. Maakaravideot jatkuu. Näitä on tehty jo useampia, mutta mikä sitä hyvästä teemasta vaihtaa. Elikkä nyt on Snellmanni Edvardti Sipotle. Jos oot mun videota kattonut, niin tiedät, että mä oon iso Sipotle-ystävä. Sen verran täytyy sanoa kuitenkin, mikä on erittäin positiivista. On aikaisemmallakin videoilla sanonut, että nykyään löytyy tosi paljon näitä silimakkaroita, mikä on tosi hyvä juttu. Paljon enemmän mitä joku 6-7 vuotta sitten, niin isot lussat siitä kaupoille sun muille. Täällä on 3 chiliä kautta 4 hot, sanoo tämä, että paketin mukaan pitäisi olla tulista. Paljon lihaa, lisäaineita vähän, sanoo paketti. Ja sitten katsotaanpa, täällä on porsaanlihaa 70%, alkuperä Suomi, eli suomalaista lihaa, naudanlihaa 13%, siinäkin alkuperä Suomi, eli suomalaista lihaa. Ja sitten on merisuolaa, on sian suoleen tehty. Sitten on mausteena on chili, paprika, chipotle chili. Ei oo chipotle chiliä, mutta annettakoon se anteeksi. Joo, eli mausteessa on kuitenkin tosiaan chili, paprika, chipotle chili, korianteri, valkopippuri, kaijanne, sipuli, muskottipähkinä, inkivääri, valkosipuli ja sitten on inkivääri mainittu toiseen kertaan. Lihapitoisuus 83%. Eli täällä on kaijannea, chiliä ja chipotle chiliä. No, ehkä se ei ole nyt niin näpönuukaa. Tehdäänpä niin kuin aina, että otetaan tuosta ihan tämmösen kylmiltään ja sitten mäkeillään tuonne uuniin ja maistellaan uudemman kerran. Otetaan tuo oikee. Tässä kyllä, tätä vähän, ehkä joku chipotle vähän tuoksuukin. Tää on ihan hyvä. Ainakin näin kylmiltä syötynä, voi olla lämpimänä paistettuna vielä parempaa. Positiivista se, että tässä on jo vähän liekkiä. Ei ole tulinen chili päälle, mutta sanotaan, tämmönen tottumaton, niin voisi pitää tätä jo sitten. En nyt tiedä, ehkä onko nyt 3-4 tulisena, mutta sanotaan 2-4 tulisena, jos et ole chiliin tottunut. Mutta se tulisuus ei ole itse tarkoitus. Olen aikaisemmillakin videolla sanonut, että ei ole aina niinku se tulisuus ei ole tärkein. Eikä nimenomaan mä itse arvostan makua paljon enemmän, mitä sitten niin sitä äärimmäistä tulisuutta sitten, että sopivasti tulinen on mun mielestä aina paras. Mä käydään uunin tätä, paistellaan ja maistellaan uudemman kerran. Niin, nyt on makarat paistettu. Kovin tuntuu rasvasta oleva. Lihapitoisuuskin oli 83%, niin siellä nyt luonnollisesti sitten rasvaakin löytyy, mutta ihan tirisi tuossa, kun paisteli. Ei siinä mitään, ei siinä mitään. Maistellaanpa nyt sitten. Tuoksu paranee huomattavasti. No, mikä nyt ei tietenkään yllätä, mutta että niin. Nyt tuoksuu ihan maakaralle tämä, kun lämpimänä haistelee. Ihan selkeästi maku paranee. Itse asiassa tulisuuskin nyt. Tulisuuskin pikkusen lisääntyy näin niin paistettaessa ja maku paranee huomattavasti. Mä tykkään, täällä maistuu tää chipotle. Paketti nyt sitten piti lupauksensa, että se maistuu tää chipotle hyvin, mutta ei edelleenkään ole liian tulinen.
koostumuksesta en ihan niinku, no ei voi sanoa, että en tykkää, mutta tää koostumus on jotenkin vähän tämmönen tuota, en osaa sanoa minkälainen, mä en nyt ihan, ei oo kuitenkaan ihan semmonen mulle mieleinen tää koostumus. Mitenhän mä sitä kuvailisin, kun se ei oo jauhonen, kun tää ei oo jauhomakkara, mutta tuota, vähän semmonen omituinen, mutta ei se haittaa. Makuutasa on tosi hyvä. Maku on oikein hyvä, ostasin uudestaankin. Tehdäänpä niin, että laitetaan. Habanero ketsuppia. Tästä mulla on video. Käykää kattois, että on kattanut, niin turskautetaanpa pikkusen habanero ketsuppia ton kaveriksi ja maistellaan sen kanssa. Oikein hyvä yhdistelmä, ai että. Tuota, joo, jos jotakin arvosanaa, niin kyllä mä, no, tulisuus 3/5, 2.5/5. Ja jos niinku tottumattoman asteikolla, niin sitten jo ehkä, no ei nyt 4/5. Sanotaan 2/5, silipäälle tulisuus ja tottumattomalle 3.5/5. Mutta maku on kyllä niinku oikein hyvä. Mm. Maku on 4/5. Jos olisi tuo koostumus ollut pikkusen erilaisempi, en osaa sanoa minkälainen. Sitten olisi ollut ihan 5/5 makkara. Oikein hyvä. Minä tykkään. Ei siinä. Minä olen Sili Ile ja se polta päästä.